tälle. On nimittäin poikamme. Ei meillä ole sellaista kirjaa, mutta muita satukirjoja kyllä vaikka kuinka paljon. Tervetuloa, olkaa hyvä. He hehkuttelevat seuraavat kaksi biisiä meille kaikkien iloksi. Olu hyvä, niin ottaa käden ylös. Hyvä. Se ikävä, jos ihmiset ovat juhannusaattona surullisia. Silloin sinne myös tervetuloa kovasti. Mä pidän teille semmoisen Midnight Jones. Minulla on nyt kunnia hyvä ja jatka koneisten ja seuraavien tapahtumien esittelyllä sieltä katolta. Helikopteri lähtee viemään laskuvarjohyppääjiä taivaalle. Ja 19.30 suunnilleen. Ja sen pääkoelentäjä Erkki Ikonen ohjaimistaa. Ja sitä seuraa vielä 4 laskuvarjojääkärikoulun parhaimman, 4 parasta miestä Helivaalle. Kuuma ilmapallo tarkattua ja noustua hyvät omat kuikkukoneet ja omat kuikkusotakoneet naapurijoukkuosastoista ovat myöskin lupautuneet esittämään omat osuutensa. Täällä istuu vieressäni laivuvenkona on vankasta tämän lentonäytöksen apulaisjohtajana. Ja ennen kuin se Eloheimo ottaa noita syöksymierteitä avaukseen, kerrottakoon, että täältä katolta on todella loistavat näköalat ja tuonne kenttä poppii.
samaa uudelleen. Pystykään. Näin, mutta jäävät sitten esitetty. Näitä saattaa tulla hieman lupeamatta. Eli mä teen jokin. Kun potkii tuolla tuota arvokasta vanhaa koneella. Tämäkin, joten se
Annu Vaakunaa puolikkaa vennän kouluvaassa. Mutta sitten ollaan jo ohi neljä ja korkeutta. Ja koulutellaan, kehitysellaan ja Jyrki Laukanen tulee yleensä vielä takaisin tuossa matalalla. Keikuttelee konettaan ikään kuin yleisöä tervehtien ja päättää oman osuutensa sitten tähän ohi lentoon siitä laskuun ja poistuu illamittaa sitten. Voi joku! Aina ihmeellinen lentoasento huomattaa. Ajatellaan, että olisiko tämä kylki myyryä. No en ole kyllä ennen. Keltaiseksi maalattu tiku on jo odottelemassa pääsyä kiitotielle. Kauselle tulee laskuun kauniisti näin. Ja Rahan on poissa. Jyrki Laukkanen ja Kauselle ovat poissa kiitotieltä. Niin. Se käytettiin ilmastotakoulussakin aika pitkään. Siis koko sotien ajan ja pitkälle rauhan aikaa. Muistikuvia on vielä noin vuosilta 1960-luvun jälkeen, joten tämä Stiglitz -nappitaso on todella niitä kaikkein tunnetuimpia ja kauniisti silmiin sopivia monien ilmavoimien veteraanien ja asioita läheltä seuranneisten tuttuja. Tällä konetyypillä on Saavi-Nikkeen mukallisesti lento maailmanmestaruus 1936. Ja tämäkin Saksan ilmavoimat ottivat tämän alkeiskoulutuskoneeseen. Ja Suomen ilmavoimat hankkivat näitä koneita. Tämä lähtee mukaan 35 kappaletta. Ja nyt olemme jo ilmassa Saksan Rautiaisen kanssa. Ja ottaa vauhtia ajelemalla matalalla ja kiireemällä kohti korkeuksia. Katsotaanpa, mikä sieltä minkälaisella liikkeellä hän ohjelmaansa aloittaa. Tämähän on luvannut kiivetä peräti 400 metriä. Ja siihen menee vetessään Stiglitzillään tavoite korkeuteen, jossa sitten aloitetaan käsikirjoituksen mukaan kuupalaisen puolikkaalla, jota ilmukka näin. Valitettavasti suunta on nyt, tai sanotaan näytösten keskipiste ainakin tässä vaiheessa vielä tuolla kylän suunnalla, mutta sitä päästään vähän lähemmäksi. Ja hän hakee nyt näyttävästi parempaa paikkaa ottaa korkeutta ja varmaan tekee myöskin tämän pystykäännöksen. Ja sitten suunta muuttuu kylälle päin ja katsotaan, tuleeko kaakakiätteitä hitaasti ja arvokkaasti tähän tapaan. Ja sitten hän tulee vaakakiertteitteensä kanssa takaisin, eli siitä näin rauhallisesti pyöritelle. Ainakin yksi kappale. Niin. Seuraavaksi on mielenkiintoisen niminen taitolentoliike putoava lehti, joten odotetaan, pitääkö siihen hakea vähän korkeutta vai tiputetaanko putoavaa lehteä vähänkö tapaa. Eli jokin vähän pyöritti päätään, että ei se nyt ollut putoava lehti. Ja siellä puhutaan niin kuntaa kielessä, mutta se saattaa löytyä tässä seuraavaksi. Odotellaamme rauhassa. Come on, come on.
kolmatta tasolla. Mitä leikkaa selvästi heikkoa? Noin suunnilleen. Saa muistaa väärin. Suomessa täällä oli sinne viimeinen lento. Heti Tapanainen oli ilmastokoulun johtaja, sen mäkin muista. Mutta mitä suosit? Se on vakava käsinen pilotti. Oikein varsinainen johtava pilotti. Esko Hillainen on tämän Air Botnia nimisen. Tai sanotaan Air Botnia lukeekoneen kirjasta ja Esko Hillainen. Olen varmaan odottelemassa vakaviin käsiin tälle näpettäviin. Ollaan ihan rehellisiä, kun tohuttiin, että tämän verran sanotaan. Kerrottakoon tähän väliin, että tuossa kohtaushaalussa on välittömässä läheisyydessä myydään valikkoja kello 21 saakka ja 9:30 me sitten arvomme, että yleisölehmätykselle, eli voittaja pääsee kokeilemaan, miltä tuntuu olla tuolla yläilmoissa. Tämä tiedoksi teille kaikille, niin voi illan kuluessa vaikka arvalla voittaa lehmätykselle. Maanviljelijä Esa Pattilan Saab Taviiriin. Hän on tuolla Korjaamo hallin, eli sanotaan juhannuskokon suunnalla ja on saattumassa tänne kohtaan.
hyppäämisen aikataulu on suunnilleen takamme. 8 koneinen vinkaosasto nousemassa taivaalle. 2 Elman, 3 lääkärimerkki Kauppinen ja 4 yliluutnantti Hari Kaasko. Ja sitten toinen ympärille, sitä johtaa kapteeni Mikael Harjunen, hänen kuutosenaan kapteeni Antti Taarikoski Ilmajoki, Teissa ylivämmäli Juhani Tupasela ja 8 kapteeni Pati Hakala. Joten tässä on helppo päätellä, että tämä ryhmä muodostui ilmasotakoulun kokeneesta lennonopettajakaartista. En uskalla sanoa vanhoista miehistä, vaikka tässä ammattikunnassa ovatkin jo vähän iäkkäämpiä, kokeneempia ja parasta tavaraa. Veli-Matti Heinijoki, tämä vinkystyä tällaiseen ennakointiin, koska tehoreserviä koneessa ei kovinkaan paljon ole ja kaikki siellä on eniten töitä siinä lentämisessä. Ja sitten tietysti vaikeutena on saada aikautettua niin, että niin kuin tuolla näkemämme liike, että se tapahtuu juuri sillä oikealla kohdalla, mihin se on tarkoitettu. Ja niin se todella tapahtuu. Tämä ohjelmahan on pantu uusiksi. Parvi jonossa, siis nimike on Parvi jono. Ja näin peräkkäisulla jyrytellä. Siis tässä lentävät Matti Henriksson, Rafael Helman, Pertti Kaupinen, Harri Karlsson, Mikael Harjunen, Antti Taarikoski, Juhani Tupasela ja Pati Hakala. Siis tämä divisen lennonopettajat monien tuttavat täältä. Totta kai tällainen rinkaosaston ajeleminen on rauhallista. 8 moottorin möyrinää kovin listalle. Mutta nyt tämä 8 on kokoontunut kiilaan. Eli siinä on tänne. Kun kuuntelee näiden lennonopettajien sanallista suhtautumista tähän tehtävään, niin melkoinen riemumieli siinä kyllä vallitsee. Se on jotenkin ilmeisesti hyvin hauskaa heilutella konettaan tuolla ja pitää sitä paikallaan. Tämä kyllä käy aivan mahdottoman hienosti, jos jokainen on kuin naulattuna omalle paikalle. Ja sitten seuraavaksi tämä kiila hajotetaan jonomuotoon. No niin, että peilistä vaan sitten seurataan, että tuleeko ne. No niin, ympyrä lähtee pyörimään näin. Ja tämä ilmasotakoulun kokeneista lennonopettajien jonovuoto pyörittelee taivaalla ilomieli vinkojaan. Tasaiset on väli. Näin täällä asian tuntevat ilman parit, niin kuin kaikki seikat katsojat voitte todeta. Ei metrinkään heittoa. Eikä tää muuten aivan helppoa ole tällainen. Tässä ei todellakaan ole vaikea liikettä. Mitä? Ja kun täällä nyt sentään tuuleekin melkoisesti, niin on siinä todella vanhat kellät nyt asialla. Saamme vielä kerran tämän nelikon kokoonpano. Tässä lentävät kapteeni Matti Henriksson, majuri Rafael Helman, pääpeli Pertti Kauppinen, yliluutnantti Harri Karlsson, kapteeni Mikael Harjunen, kapteeni Antti Saarikoski, ylilääpeli Juhani Tupasela ja